Elikkäs mä kävin tossa varastolla. Nyt mä pysähdyn tänne Linnatuuleen, niin mä kuvailen tässä nyt ton paukkujen esittelyn. Eli katsotaan mitä täältä takahottarista nyt löytyykään. Tämmönen paketti tuli. Yksi tilaus sinne nyt jäi vielä, se tulee sitten sesonkiin, mutta eiköhän me lähdetä kattoo, että mitä tää paketti sisältää. No niin. Lähdetään sitten availemaan ja kattoo, että mitä täältä oikein tuli. Tuli mukaan. Noin. Täältä näin. Tietenkin tätä hienoa pahvitsydemiä täytettä. Jep. No niin, sieltä paljastuu. Elikkäs. Byrokratian omia ilmapommeja. Happy Family tuotesarjalla kulkee. Ja. Tää on tosiaan... Seköhän täällä lukee. 76 grammaa paketissa. Ihan komea etiketti kyllä. Tosiaan 4 kappaletta paketissa, olisiko tää 5 € ollut, niin eihän tää nyt ole yhtään paha hinta. Sitten oli vielä tää toinen näitten ilmapommi, eli Viper. Ja sama homma. Nää on ihan siis sisarilmapommipaketit. Joo, sama hinta ja 4 kappaletta kans näitäkin. Voidaan kohta katsoa kans sitten miltä ne näyttää, mutta jep, semmosia. Sitten silverfontaaneita. Nää on ihan kivoja F1 ja näissä on oikeesti massahäyviä. Nää niinku menee aika korkeallekin. Eli nää on oikeesti aika jees hintaansa nähden, vaikka onkin 10. Se on euron per suihku. Mut joo, ne on ihan mukavia. Semmonen mukaan. Sitten Orange Crossette. Näitä on vielä toinenkin, mutta se on nyt siinä tilauksessa, joka tulee vasta sesonkiin. Niin sitä tulee sitten vielä toinen, eli tuplat. Säälittävä yksi Gratian oma papatti. Mut näitäkin pitää ottaa kyllä vielä lisää, koska näähän loppuu. Tai lähtee myynnistä ensi vuoden puolella. Eli 1.1. näitä ei enää saa myydä. Sitten otetaan täältä vaikka... Olisiko tää elokuun vai syyskuun tilaus ollut? Elikkä Acryl. Tätä oli yksinään saldoilla silloin ja tää on kyllä oikeesti ihan hieno pata. Katsotaan jos tää menisi näytökseen. Ja 325 grammaa, parikymppiä ja tää on oikeesti piru hienoa efektiä, mä tykkään. Ja 30 millistä putkeakin tässä on. Joo. Sitten Earthquake, eli maanjäristys. Tää on tosiaan ihan mielenkiintoinen. Tääkin on nyt Gratian omaa sarjaa. Ja tässä on tosiaan iso putkista 6 kappaletta. Saadaanko auki tosta? Noin. Eli täällä on tosiaan iso putkinen kyseessä. Eli pieneen hintaan sai iso putkisen. Näitä kyllä varmaan suosittelen näin livenäkin koeammunnoissa. Niin suosittelen kyllä, jos on pieni setti ja haluaa kuitenkin iso putkisen, niin tässä on kyllä iso kuvio. Joo. Sellainen löytyi. Ja paljon tässä on grammoja? Olisiko tässä joku 200 ollut? Jep, 238,8 grammaa. Ja tää kannattaa sit tukea, koska tämähän on näin pitkä. Niin tää helposti voi keikata. Jep. Sitten meiltä löytyy täältä tuttu ja turvallinen Adagio. Tää kyllä vois pistää showhun menee vähän hiljaisempaan kohtaan, mutta nämä on oikeasti tosi kovia, että vielä kun näitä saa, niin kannattaa ostaa. En tiedä tuleeko enää johopyroa, voi olla et ei, mut joo.
On niitä nyt saldoilla vielä. Mutta alle 30 tosi hyvä pata. Sitten vielä täältä saadaan Valentiin. Tätä mä oon kyllä haaveinnut jo pitkään ja nyt kun sitä oli enää pari saldoilla syksyllä, niin pitihän se nyt ottaa. Piti todellakin ottaa. Näissä on oikeesti komeata efektiä. No toki kun Argento ja Funken laatua, niin kyllähän sen tietää, että se on kova. Ja on hienot etiketit Argentoissa aina. Mut joo, se on kyllä ihan komeata viuhkaa. Ja paloskatissa on niin, puoli kilon kakku ja 30 millistä putkea. Tässä on ihan hyvin kestoakin tämmöiseksi padaksi. Joo, se on ihan kova pata. Sitten meiltä löytyy totta kai Riakeelta. Tää on nyt niin kova, että tää pitää nostaa tohon oikein esille. Eli tosiaan Aurora. Tätä kyllä kehuttiin niinku oikeesti tosi paljon, eli tässä olisi niinku älyttömän komeat efektit. Ja videoakin oottelin tästä pitkään. Sitten kun se tuli, niin kyllä se vaan kovalta näyttää. Riakeot on kyllä kovaa kamaa. Ja tää on tosiaan 561 grammanen. Ja 36 millistä putkea. Eli tää on oikeesti aika tymäkkä. Tää vähän muistuttaa Nebulaa. Tuolta oliko se nyt Spectralta sitten, mutta joo. Tää lähtee UV-settiin kyllä. Ja sit saadaan sieltä vielä vähän täydennyksiä siitä lopputilauksesta. Jos sitä nyt vielä pyöräyttäisi jonkun joulukuun tilauksen. Ei tiedä. Mut joo. Voidaan vielä näitä katsoa, jos saadaan auki tästä näin, että miltä näyttää. Mut semmonen kokonaisuus on vähän eri tyylistä pataa. Eli redlineit. Tällaisia. Ei onneksi ole turvasuihkua, eikä niissä tarvikkaan olla. Ja nää on tosiaan kaikki erinäköisiä. Mutta vähän reilu euron kappalehinta, niin nää on kyllä siihen nähden ihan älyttömän kovia ja 19 grammaa per putki, niin nää on tosi jees kyllä varmasti. Sitten vielä tää wiperi täällä. Ja jep, nää on kans nimetty. Eli kaikki on erilaisia näissäkin. Ja sama 19 grammaa, eli nää on aivan samantyylisiä ton redlinin kanssa. Mut joo. Hei, siinä oli nyt noudot tuolta varastolta. Vielä tulee sitten UV:nä lisää totta kai, ja katsotaan, jos vielä jonkun tilauksenkin pyöräyttää sen yhden tilauksen lisäksi. Mut joo, mä pistän kamat kasaan ja lähden takaisin päin.